No niin, tässä on tarkoitus keittää makkaraa ilman kattilaa ja ensimmäisen kerran tämmönen tehtiin Jeetajoella tuolla Enontekiön suunnalla niin parikymmentä vuotta sitten tosissaan. Olut tölkissä keitettiin makkaraa, mutta keittotapa on pikkusen spesiaali. Tarvitaan tyhjä hernekeittopurkki, joka on pesty ja pohjaan puukolla pieni reikä. Sitten tommonen pätkä koivua, 7-80 senttiä tuoretta koivua. Ja koivun täytyy olla sen verran sopiva, että tuo pää mahtuu hernekeittopurkin sisään. Eli vähän puukolla kuorta pois, vaikka ympäri asti jos tarvii. Taitava mies sahailee tietysti just sopivalta kohtaa tuon koivun. Sitten makkarat. Sieltä niin pannaan tuonne hernekeittopurkkiin. Noin. Ja sitten sovitellaan tuo purkki tuohon koivuun. Pikkasen kiinni tuota nokasta. Ja makkarat siellä oottelee sisällä. Ja tää keittoidea on se, että tuo koivu pannaan poikittain tuohon nuotioon, niin koivun sisällä oleva vesi kuumenee, alkaa viimein kiehua ja se tunkee tuolta koivun päästä sitä kuumaa höyryä, käytännössä kiehuvaa vettä ulos. Ja tuo pieni reikä tuolla päässä niin on paineen tasaamista varten. Toki sitä höyryä tulee ulos myös täältä reunalta, jos siinä on vähän aukkoa. Mutta tuore koivu siis tarvitaan, mukkipuut käypi, mutta koivusta tulee paras aromi. Voi kokeilla muitakin puulajeja, mutta ei havupuuta, lehtipuita vaan. Ja tulet siinä on syttynyt ja sitten vaan keittelemään makkaraa. Siinäpä se on valmiina. Makkaran keittely aikansa se ottaa, mutta pannaanpa tästä poikki. Kevät on kauneimmillaan, koski pauhaa. Ja pikkasen tuulee, mutta eipä mitään. Mutta on tulta vaan ja kiehutusta. Palataan. No niin, nyt on tultu siihen vaiheeseen, että höyryä on tullut jo tuolta purkin päässä olevasta reiästä varmaan 10 minuuttia ja makkarat on ollut purkissa semmonen 15-20 minuuttia. Talvella se ottaa vähän pitemmän ajan. Purkiksi käy kyllä mikä tahansa tommonen säilykepurkki. Ruotsalainen hernekeittopurkki on vähän pidempi, sinne saa enämpi makkaraa, jos on iso mies, niin silloin tietysti täytyy olla enämpi eväästä. Siinä sitä voi päätellä sen, että tuore koivu, siinä oleva vesi kiehuu. Ja eiköhän ole aika purkaa tuo systeemi ja kintaa kätteen ja makkaran syöntiin. No niin, ja purkistakin jo näkee, että kivasti on törskähtänyt ja siellä on kuumaa makkaraa, ei kun sinappia päälle ja syömään. Ja voidaan katsoa vielä tuo puun pää, kuinka se höyryää, eli sieltä solukosta puskee kuumaa höyryä, joka sitten kypsentää makkaraa. Jotakin muutakinhan tuossa purkissa voisi kypsentää. Siinä on vaan mielikuvitusrajana. Joskus on tullut laitettua kalaa. Kalaakin on hyvä. Miksei lihakin kypsynyt, mutta aikaa se vaatii sitten ja kärsivällisyyttä. Mutta sitähän meillä kyllä piisaa. Keli ei kun paranee.